pelaajat ja penkkiurheilijat saunottaa. saunaonline.fi. No niin, Tuto ja Jukureiden välinen ottelu on juuri päättynyt. Jukureiden 5-1 voitto. Lehdistötilaisuudessa paikalla Tuto Ismo Lehkonen ja Jukureiden Antti Pennanen. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteilla, ole hyvä. No niin, kiitos. Erittäin kova peli, siis tosi kova peli, kova vauhti ja kova haaste pelinopeuden suhteen. Tuto pelaa erittäin laadukasta jääkiekkoa ja piti kamppailla vahvasti. Tuo 1-5 taululla valehtelee kyllä vahvasti, että ei missään nimessä ollut semmoinen peli. Ja tyytyväinen meidän alivoimapelaamiseen ja sitten Tuto hyvä alivoima sotki meidän ylivoima. Suhosen Teemu 300 peli tänään oli kyllä todella hyvä tänään, että hieno katsoa, pelaaja on mennyt paljon eteenpäin. Ei muuta, kiitos. Joo, siis tuossa menee nyt sitten sarjan kärki, että siinä oli, niin kuin Antti sanoi tuossa noin, niin pelin vaatimustaso oli valtava ja tuolla jäähymäärällä, mitä meille tuli, niin se vähän sitten söi myös sitä puolustuspelaamista, että uskaltaako siinä sitten pelata määrätyllä tavalla ja puolustaa määrätyllä tavalla ja missä kentän osa-alueella, niin se söi aika paljon paukkuja tuosta noin pelaamisesta pois ja toi vähän epävarmuus teki, mutta pelivaatimustaso oli valtava, että kyllä mä kiitän Jukureita siitä, että ne pisti meille kyllä sellaiset askelmerkit, että missä pitää mennä, jos tässä mennään keväällä pärjätä ja tuossa meillä kun ohkaiseksi meni, että kun 3 kentää menee, niin saatiin edes jonkin näistä rytminmuutosta, mutta siinä olisi vähän vaadittu vähän samanlaista tuuria kuin noin 2 maalia, mitä Mikkelille annettiin. Että kun tehtiin pari omaa, niin me oltaisiin käänteisesti tarvittu ne maalit kyllä toiseen päähän, niin se olisi sitten ollut maalin peli loppuun asti. Mutta eteenpäin, että sitä tämä on, että meillä on kyllä perkaamista, että millä tavalla me saadaan Mikkeliä esimerkiksi kiinni.